No niin. Mä ajattelin aloittaa single playeri tästä Call of Duty 4 simulaattorista. Call of Duty 4 Modern Warfareista. Ihan vaan sen takia, koska mulla ei oo muutakaan tekemistä. Vähän tässä säädän kameraa tässä alussa. Jos haluatte lukea nämä tekstit, niin lukekaa rauhassa. Mä en osaa oikein hyvin suomentaa, mutta... Nonni. Sieltä aloitetaan. Eli tässä tehdään tämä alkuhomma. Täytyy ottaa tämä AC. Mä oon tässä alussa jotenkin huono. Keskelle. Keskelle. Juu. Kyllä mä oon nopeampikin, mutta mä en nyt aina vetä näin ihan 100%. Eiku niin, tää on tää. Pitää muistella. Sillä lailla. Niin, minä? Ai niin, juu, totta kai. Juu. No. Siitä juostaa. Juokse. No niin. Olen armeijan leivissä. Juokse läski. No. Pitäisikö ampua? Silmästä sisään. Pitäisikö? En mä viitti. Aha, nyt tulee taas tää tehtävä. No. Mä oon tehnyt tän ennenkin, että... Kyllä tää pitäis multa onnistua. Miksi tämä ase? Heitä jo.
nyt mä hukkasin oman. Näin. Tossa pitäis näkyä. No. Mä nykyään voi vaan ottaa ton toisen. Vaikka mä otan ton aloittelijan, niin se ei kerro, että oikeesti mä oon aloittanut. Mä otan nyt vaan aloittelijan. Koska mä en muista tästä mitään. Mutta joo, seuraavaan tehtävään Iso-Britannian. Minnes? Ai me mennäkään Iso-Britanniaan. Me mennään johonkin keskelle tätä valtamerta. Tällaiseen laivaan hyökätään. Juu. Onpas se aika vähän sotilaita tuohon laivan kokoon nähden. Ja me mennään helikopterilla. Näin. Ollaan. Huono sää kyllä muuten mennä. Täällä... Miten tää muuten helikopteri pysyy tässä edes muuten pystys? Tai siis niinku ilmas. Tää on erittäin huono sää mennä. Kyllä muuten herra jumala toi yksi auto mennä tonne sisään saakka. No niin pojat. No niin, mene. Ovi auki jo niinku olisi jo. Kiitos. Alas. Oi että, täällä on vaikea juosta. Mene. Miksi tän pitää kävellä, kun juoksee? Oikeesti niin, että kuntoon... Näin kunto... Tää on niin raskasta mennä. Mä haluais kysyä, mitä täällä on tapahtunut. Mä en muista, onko tää ollut aina tän näköinen. No, perse. Oletko sinä oma? Kiitos helikopteri. Pitäisikö me mene tosta ovesta sisään? No, mä olen jumissa. Mitäs tyhmät mennä tänne? Miten tänne sisälle pääsee muuten vettä? Oli semmonen kysymys. Juokse. Au. Tänne. Ui soomari, se olikin vähän enemmän väkeä. Menen nyt. Mennään alas. Minne? Ei tänne, kun siellä ne omat menee.
Näissä täällä on ollut enemmän väkeä, mutta nyt täällä ei oo yhtään. Voit avata. Kiitos. Voit mennä ylöskin. Noin, kiitos. No nyt on sitä vähän sitä väkeä. Lataa, kiitos. Parkour. Ei ihan 360. Lataa rauhassa. Noin. Näin ne pitää tehdä. Nyt pitää ottaa pikkusen kyllä pakkia. Syökää näitä. Tää menee aika helposti kuoli. Ai. No, oho. No niin, ensimmäinen kuolema. Ja mä jatkan, mä tein vähän pidemmän jakson. Juu. Ai, kun tulee noita joka puolelta. Älä yritä ampua. Mä tein tässä vähän pitemmän jakson. No niin, tulet nyt. Siitä niin, kato auki. Avassa. Näin, nice. No niin, nyt sitä ei enää voi kuljettaa. Miltä tuntuu? Onko ylpeä musta? Jotain tässä on mitä ottaa. Näin. Noniin, juokse. Tästä tulee kohta semmonen hieno kohta. No niin, kato, nyt se tuli. Tää tulee vettä sisään. Tuli reikä. Me törmättiin johonkin. No niin, nosta minut ylös, kiitos. En halua kitua täällä. Nyt juokse. Nyt ne läskit heilumaan. Herra Jumala, missä kulmas me juostaan. Eikä. Tää on tehty just sillä, että mä jään jälkeen noista pakostikin. Mä muistan tää. Mä jään tässä kohtaa aika paljon jälkeen. Niinku just tässä. Ei. Hui saamari, se oli lähellä. Siellä kaatuu. Sinne uppos. Ei ihan vielä. No niin, ensimmäinen tehtävä tehty. Joo, tämähän loppuu tähän. Tämä jakso sitten. Tätä me pelaamme, Call of Duty 4. Modern Warfare, ja se näyttää muuta aika kirkkaalta varmaan tässä. Juu, näytti. Hei, nähdään seuraavassa jaksossa.